Tää on semmoinen kohtaamispaikka. Ja samalla niin täällä voi kohdata Jumalaa, että meidän rukousaihe on, että tuosta ovesta pastuu sisälle, niin saisi kohdata Jumalan rakkauden jo siinä. Ja sitten täällä kun kohdataan ihmisiä, niin että jokainen saa tulla sellaisena kuin on. Päivät vaihtelee oikeastaan 6:30 aamulla. Sillä välillä. Minkälaisia ruokia sä täällä teet? Uuniruokia, laatikkoruokia, keittoja. Tänään on ollut tossa riisi ja murekkea. Mä oon tällainen yleisapulainen. Mä viskaan ja mä oon kassalla. Tällä kun tulee jotain ihmisiä kadulla, jotka ei ole mahdollisesti syönyt 3 päivään. No, meillä on tämmöinen tosi poikkeuksellinen, voisiko sanoa epänormaali lounas noin niin kuin maalliselta kulmalta katsottuna. Eli täällä voi maksaa mitä pystyy. Eli me ei määritellä hintaa, vaan asiakas itse määrittelee sen lounaan hinnan. Tää on ollut mun mielestä hirveän kivaa. Mä tykkään tästä kyllä, koska tässä on kuitenkin aina se hengellinen merkitys mukana, niin se on niin erilaista kuitenkin sitten, kun tehdään jotain muuta. Se on kiva. Ja kyllä sen on niin huomannut, kun se sana on pikkuhiljaa alkanut leviämään tästä, niin huomannut, kuinka paljon ihmisiä on tullut tänne koko ajan niin enemmän. Ja sitten se on mun mielestä hienoa, kun tänne tulee sellaisia ihmisiä, joilla ei hirveästi ole rahaa maksaa. Ja niin kuin yksikin kerran tuli 3 miestä, sitten ne antoi yksi 50 senttiä ja toinen 25 senttiä. Ja sitten kun he lähti, niin se mies vielä kiitti, että oli kyllä niin hyvä, että kun ei 3 päivään mitään syönyt. Niin siinä oli kyllä silleen, että no, niin kuin tästä vaan tulee. Tervetuloa Cafe Downtown!